Sitten taas eräs myytti koskien paikallista uskovien yhteyttä on se, että ainakin joissain seurakunnissa ei niin kuin saa toipua hengellisesti rankoistakin vaiheista, vaan heti vaaditaan esimerkiksi julkisesti rukoilemaan, todistamaan, jakamaan lentolehtisiä tai muuten palvelemaan. On totta, että tällaisiakin seurakuntia löytyy, mutta taaskin uskon, että kun vilpittömästi etsimme Jumalan tahtoa koskien tätä paikallista uskovien yhteyttä, löydämme sellaisen seurakunnan, jossa saa olla myöskin rehellisesti heikko ja toipilas hengellisesti, kunhan haluaa parantua ja eheytyä sisäisesti. Että kyllä sitten, kun uskon elämä on varmemmalla ja vahvemmalla pohjalla, tulee ihan luontaista iloa ja intoa palvella eri tehtävissä. Jumalan siunasta teille kaikille.